Hyvät ystävät, hyvä yleisö, siellä on ensimmäinen kilpailija varmasti valmistautumassa, eli hän on Reijo Saari Pietarsaaresta. Nyt on vauhti jo sen verran kova, että nyt katsotaan miten Reijo ei puistaa päätä, menee ohi siitä ihannepaikasta, mutta tuosta se pulahtaa koskeen. Ja hyvin pysyy, kyllä on, ei ihan pysynyt. Pieni putoaminen, mutta se ei haittaa. Näyttää siltä, että ei hänkään osu tuohon ihannepaikkaan. Katsotaan vielä saako kääntymään. Hyvin hän käyttää tuota sessoa apuna ja nyt tulee, katsotaan pysyykö ja aplodeja Reijo tuolle Hanskille ja se meni kivempää samaa paikka kuin Reijollakin oli ja siellä kamuaa sitten ja on suu ja korvat täynnä vettä ja pysyy kuitenkin pitää tukista kiinni. Nyt menee vähän niin kuin perää edellä, ikään kuin norjalaiset hiihtäjät maaliviivan ylittäessään. Nyt hän kääntyy siellä ja onko vielä ja tukki taisi karata. Ei karan, kyllä se karkas. Saa kiinni. Pekalla, saapa nähdä onnistuuko Pekalla nyt sitten tuo ihannepaikka. Tällä hetkellä näyttää tosi hyvältä, mutta tuuli kuljettaa ja tuo virtaus lisääntyy, vauhti lisääntyy ja kyllä se Pekallakin menee tuosta ihannepaikasta ohi. Olisi kannattanut, nyt tulee pahasta paikasta. Pysyykö Pekka tukilla? Ei pysy. Karkaako tukki? Karkaako? Ei karkaa. Pekka ottaa ja aplodeja Pekalle. Riku Pakanen Iistä on saanut lähtömerkin. Ja nyt Riku, sinulla on mahdollisuus näyttää, että miten Pohjois-Pohjanmaalla koskenlaskua lasketaan. Iimies tekee siellä vähän rullaustakin tuossa aluksi. Ihan selkeästi otti pientä rullausta. Ja nyt sitten katsotaan minkälaisen laskulinjan ottaa sitten Riku Pakanen. Iimies tulee sieltä hyvin varmaotteisesti. Tasapaino on kohdallaan. Hän on harjoitellut tällaista nuoralla tanssia ja nyt on hyvä linja, jos hän saa linjan pidettyä, niin kuin Mannerheim sanoi aikoinaan, että linjat on pidettävä. Vieläkin on hyvä linja. Nyt on jännitys. Saako hän? Pääseekö hän? Onko ensimmäinen? Kyllä näyttää siltä. Hienosti menee. Aplodit. Riku on ensimmäinen, joka laski tuosta. Ja pysyy pystössäkin. Nyt tulee loistava suoritus. Iimies osaa nämä kosket. Hän osaa pahat kivet kiertää. Tukki on hyvästi jalkojen alla. Ai, karkaako? Nyt on tiukka paikka. Voi sentään kyllä. Reijo Saari, Pietarsaari ja perinteinen urheilukilpailujen kysymys, miltä nyt tuntuu? Oikein kun sanotaan suoraan, mua hävettää, koska tällä laskulla tuli Suomen mestaruus. Se ei ollut puha lasku, se oli enemmän rypemistä. Sovitaanko Reijo niin, että hävetkö siellä Pietarsaaressa? Me kuitenkin annetaan Reijo Saarelle valtaisat aplodit. Minä kiitän aplodista ja tervetuloa ensi kesänäkin kisoja kannustamaan meitä. Ja nyt mun täytyy, jos mulla saa muutaman sekunnin aikaa, yleisölle ja suuret kiitokset ja kisojen järjestäjille, talakooporukalle suuret kiitokset uudesta paikasta. Otamme mielenkiinnolla vastaan tämän paikan. Näitä tarvitaan. Kiitoksia. Hän oli Reijo Saari. Varmasti sanoi, että ei ole harjoitellut. Kyllähän ne nykyään on nämä tukkilaiset, niin nehän on puoli ammattilaisia. Suomen Metsäurheiluliitto maksaa osittain heille sitten kuukausipalkkaa. Tämä urheiluhan on mennyt tähän. Ja Reijo Saari, nyt tuli tieto, että Reijo Saari on läpäissyt doping-testin. Juuri hetki sain sitten korvanappiini tiedon, Reijo Saaren doping-testi on mennyt hyvin. Eli hänet voidaan julistaa ikämiesten Suomen mestariksi 2016.
settiä. Ja Eskeltä tuota on ihan mieliä. Valmistavaa suoritusta. Valtaisa aplodit. Joni Mikkonen. Hiltanpöytä tekee tässä nyt. Ilmoittaa tekijä. Eikä kantaa sitten. Valtamiehentä ei myöskään lompakko kannattaa. Nyt se saa päästä koulivauhti, kun punastaa vasta koskeen. Katsotaan pysyykö tekijä. Otti tuollaisen. Akavasti tuottautuu sopivat tutkijalle. Sitten